Ramo Kuopiolla on tutustuttu tässä puolentoista vuoden ajan, kun on keikkahommissa tuolta muualta päin Suomea ja on käyttänyt sitten kokonaisuutena tässä projektissa semmoisia kokonaispalveluja ostamalla 6 eri osalohkoa, jotka on sitten käyty yksityiskohtaisesti läpi ja saatu semmoinen kokonaispalvelupaketti tähän Gramon ja Skanskan välille koko tämän projektin ajaksi. Ja mikä tässä niin kuin kokonaisuutena on tärkeää, että meillä on luotettavuutta ja luottamusta toisimme asioidessamme keskenämme, onpa se sitten työhön liittyvä tai hinnallisia asioita. Ja mikä tästä päivästä parhaan tekee sitten niin kuin päivittäin, että ne asiat meillä pelaa luottamuksen arvoisesti ja voi olla yhteistyössä toimijamme päivittäin. Minkälainen teillä on mainiopäivä työmaalla? Mainiopäivä työmaalla on sellainen tavalla, että me olemme onnistuneet myöskin tässä Gramon kanssa yhteistyössä ja voidaan sanoa, että asiat pelaa niin kuin Trömsössä.